sitä saa ilmeisesti tästäkin kompleksista jostain hankkia. Suomalaisesta! No hyvä, ettei ruotsalaisesta kuitenkaan. Minä nimittäin signeeraan näitä kirjoja tänään täällä paikan päällä. Kirjan arvo on jotain, se on kamalan kallis, se on 17 € tuolla kaupassa tai 19 tai jotain. Nyt se on alesta tänään. Onko paljon se on? Se on vähän alle 16. Vähän alle 16? Ai että, nyt ei ole kummonen alennus. Mut minä laitan siihen nimikirjoituksen ja sen jälkeen kirjan arvo enää 8 €. Tervetuloa pyytämään. Että oot vähän laulellutkin, koska joulun kulkuset. Joulun kulkuset on minun joululevy. Saanko sitä suomalaista? Se on kirjakauppa, sieltä ei varmaan... Sen saa City Marketista ja Anttilasta. Netitarjouksessa. Nyt ihmisten täytyy jakautua, kun toinen persona lähtee hakemaan kirjaa ja toinen levyä. Saa dimmarin nyt kaikkiin, mutta kamalaa, minä olen tämmönen riistokapitalismin tuotekohta. Minä olen niinku Hello Kitty. Minulta kuulkaa niinku tuotteistettu, että kohta tulee kuulkaa Tyrninmarjan villapaitaa ja tulee koulupenaalia, mikä on tämmöisen laukun näköinen. Ja tulee vaikka mitä, mutta hankkikaa nyt ekas vaikka se levy ja kirja. Minä en saa penniäkään. Minä olen monta tonnia maksanut, että sai vielä toisen kerran levyttää. Asuko Kallonen vei ne rahat? No hänen kultahampaissaan. Ja sä oot nyt tehnyt sen kirjan ja sen CD, mutta yhden kirjan mä kyllä haluaisin sun, mikä tulisi. Sä vähän kertot tosta sun muodista. Ja sä voisit vaikka suunnitella oman muotin, semmoisen brändin. Muotibrändi, mutta se on hirveän yksinkertainen, kun se on tässä. Ei ole mitään muuta. Paitsi Kanervan Ikeltä, hänkin on turkulaisia. Hän oli vieraana minun joulushowssa. Hän jättäi semmoisen punaisen villapaidan. Se meni pakkaan. Vahingossa. Jukki poltti sen. Jukki Burney. Joo, Jukki is not here today. Voidaan puhua ihan suomea, hän ei ymmärrä. No, mutta joka tapauksessa, niin tässä on kuulkaa minun villapaita. Tästä en luovu. Herra siinä eturivissä, älä katso turhan läheltä, että et saa epilepsia kohta. Semmoiset värit kuule on. Mut tää on siitä hyvä paita, että kun lähtee kuulkaa tavallaan pikkujouluihin, niin tässä ei pienet oksennustavarat näy. Sillä lailla. Lapset ette tiedä, mutta jos ottaa liikaa suuta makiasta, niin voi kuule, Pirjo lentää, eli mies voi ei se ole. No niin, hän on maksettu avustajan kanssa. Nauraa läpi koko show. Ei saa sitten. No niin. Se on vauhdikas tää vuosi ja... On kamala vuosi ollut. Joulupukki tulossa. Burnout. On. Mitäs sanoit? Joulupukki. Joulupukki. Niin mikä sun toive on ollut joulupukilla nyt joululahjassa? Ai että niitä on monia ja niitä ei kaikkia tässä viitti, kuulkaa. Lista on pitkä. Mutta sieltä se tuli yleisön joukossa. Korpela Tommi, jos sais kuulkaa paketoitun oikein, mutta se on ongelmallista, koska minulla on lähestymiskielto tällä hetkellä päällä. Ei minun eikä Tommin puolelta, mutta Elina Knihtilä, se on hänen vaimonsa. Ilkeä näyttelijäpuoliskolla. Voi olla, että ei tänä jouluna, mutta ehkä ensi jouluna. Jos minä seuraavaa joulua näen, että minähän on tonttulakkia pitänyt jo kesäkeikoista päällä. Siltä varalta, että Maria ei joulua näe, mutta nyt on vielä hyvät chanssit. 12 päivää, tsempataan vielä. Meikäläis vähän perseiden hämöttää. Me tsempataan ja nyt me päästään. Voiko enempää päästään vauhtiin? Älä päästä nyt. Mikä on nyt niin kuin teema? Teema on taikuus tänä jouluna vähän poikkeuksellisesti. Minä en ole tullut leipomaan enkä kertoilemaan mitään kaskuja, vaan minä olen tullut pitämään jouluhenkisen taikashown. Turkulainen taikuri Jorma Airaksinen, moni ehkä tietää, semmoinen kikkaratukkainen mies. Hänellä on samasta materiaalista hiukset kuin minulla, hän käyttää pölyesteriä. Käyttää myös samaa parturikampaamoa kuin minä tuolla Runosmäen K-Marketissa, siinä heti Pallikaan vieressä, niin siellä on tää Hiuspalli-niminen parturikampaamo. Suosittelen herrallekin siinä, jolla vähän jo hiusraja nousee. Ai se on kesätukka, joo. Mä ajattelin, että sä oot Joensuusta. No ei mitään. No niin, mutta minä oon tullut taikomaan. Suski menes pois, mutta ei kuitenkaan sun show. Kiitoksia. Kiitoksia. Aplodit Suskille. Katsotaan, että käteni ovat aivan tyhjät, koska se ei liity tähän mitenkään, mutta aikuisesti pitää sanoa, sinä punapaitainen ukkeli siinä, joka on laittanut punaista joulun kunniaksi ja seisot siinä esimerkkinä siitä, että punainen ei sovi kaikille. Nosta oikea käsi ylös. Mitään muuta ei tarvitse tehdä, pidä ylhäällä, kunnes toisin todistetaan. Sitten sinä, tipopää siinä, niin nosta sinäkin oikea käsi ylös. Pidä ylhäällä, kunnes toisin todistetaan. Sitten täältä, mä otan täältä takaa kaikki.
kaikki niitä edestä voitte vaan nauttia. Tämä Tommi Korpelan näköinen mies tässä. Onko itse Riidin Antti tullut pariksen kuvauksista suoraan tänne? Niin nosta sinäkin oikein käsi ylös ja muuta ei tarvitse tehdä. Ja sinä siinä akateemisen näköinen vähän paremmin pukeutunut kuin nää juhlaviidellystä siinä vaimohäpeä vieressä, niin nosta oikein käsi ylös ja pidä ylhäällä, kunnes toisin todistetaan. Tässä vaiheessa Tyrnin Marian showta tarvitaan 4 vapaaehtoista avustajaa, käsiä ylös. Ei lapsia! Ei lapsia! Tervetuloa herrat tänne lavalle! Tervetuloa! Täytyy sanoa, että se on semmoinen homma, että tää on hirvittävä kynnys nousta, elikkä nyt nää herrat on kuulkaa elämänsä haasteen edessä, koska tää on Tyrnin Marian pelkokerroin, elikkä Fear Factory ala Maria Tyrni. Ne muuten, jotka sitten aikoo viettää täällä Skanssissa, joilla ei muuta elämää oo, ja aikovat tulla kello 14 katsomaan sen toisen shown, niin siinä on ihan samat vitsit ja ihan sama juttu, että ei kannata. No niin, mikä sun nimi on? Jani, terve! Paranemaan päivää, vois ajatella. Jani, ole hyvä ja tuu istumaan tähän tuolille sillä tavalla, älä istu niin kuin normaalisti istutaan, vaan jalat 90 asteen kulmaan. Jos olet insinöörit miehiä, niin ymmärrät varmaan. Ja jalat ihan yhteen kuin noin. Siellä varmaan mitään niin merkittävää kuitenkaan. Sitten tulee tää Tommi Korpela tässä. Oi, että sulla on ihana. Onks tää ei kyllä tää on keinonahkaa. No ei voi mitään. Ja sinä sieltä punapait, mikä sun nimi oikeesti oli? Timo. Timo! Eli timppa kavereitten kesken. Ja sä olet Ilkka. Ilkka! Kuitenkaan se Koivulan Ilkka siitä Pohjantähdestä. Täällä on samaa näköä. Mut sä et oo niin lihaksikas. Sä olet Kimmo. Kimmo! Kimmo! Kimmo på svenska. Joo. Nyt Kimmo tulee tähän. Ja istut siihen. Noin. Hyvä. Ja nyt kysytään täältä sitten, tules rouva lähemmäs lavaa. Sinä siinä niin, joka katsot toiseen suuntaan ja yrität olla niin kuin et olisikaan. Jos lähdetään valtameren ylityslennolle ykkösluokassa, vaikka niin kuin lähdetään matkalle Pallivahaan esimerkiksi, niin mikä on, jos ykkösluokassa lennetään, ootko lentänyt ennen ykkösluokassa? En oo. Ei ole minäkään, kato. Ei meillä Pallivahassa ole varaa, eikä teillä siellä Varissuolla. Ei se mitään. Paimiosta on. Paimion tyttöjä, ai että. No mut jos ajattelisit, että lentäisit ykkösluokassa, siellä on semmoset kääntyvät penkit, niin mikä olisi paras lentoasento? Kyllä se istuma olisi. No huomaa, että oot Paimiosta. Kysytään herralta täältä, jolla on selkeästi rento asento, vai ootko kenties vähän päissä? Korjasti puskee läpi. Mikä on paras lentoasento? Kysy nyt sitä asentoa, kun oot kotolta ulos lentää. Lentokoneesta. No kysytään rouvalta. Makuasento. Aivan ihana makuasento. Kyllä, huomaa, että rouva ja herra lentää eri reittiä. No nyt me laitetaan nämä kaverit tänne näin makuulleen, eli Jani tulee tänne himmosedän syliin, siellä onkin tukitappi valmiina jo. Mä yhtään jännitä, mitä enemmän jännität, sitä enemmän tää tulee sattumaan. Minä itse vaan lähemmäs kuule sitä keskustaa, tää on niinku filosofi Esa Saarisen sanoi tämmönen joulun hengen ajan ystävyys, läheisyys, oikeuskaus, kuvio, näin. Ja hyvä, nyt avaat vähän suuta tippaa. Joo, yläamalkaami 3 huonossa kunnossa ja alhaalla onkin dekarit sitten. Kuulin, että täällä on sun hammaslääkäri paikalla, niin ajattelin, että tää hoituu näin. Se on vaan tupla korvaus nyt, kun Tyrnin Marian kanssa on tehnyt tän tarkastuksen. No nyt kysytään teitä, että lentääks nää herrat vielä? Vielä nuori herra huutaa, että joo, käyntioptikolla riittää. Ei vielä lennä, mutta hetken kuluttua he lentää, kun me otetaan nämä pallit alta pois. Ja tämä tekee tästä niin sanotun pallivahalaisen tuoli-illuusion. Ei liity millään tavalla mihinkään, mutta täytyy saada showlle sisältöä. Nyt aloitetaan Janista. Täällä onkin jännä torttu tullut jo. Joo. Ei se mitään, se esiintyminen jännittää minuakin välillä, mutta sen verran täytyy sanoa, että on sulle 2 sanaa, mikä auttaa. Dia ja pam. Hyvä, jännitä vain rohkeasti ja ensimmäinen jännitä, noin. Hyvä tuoli lähtee ja oi että ja sitten Jimbo. Jännitä. Noin, se on mun sormi. Ja täältä.
sitkeä jo tuolla taustalla. Ja täältä näin sitten viimeisenä Reinin Antti, eli Kurpelan Tommi, eli Timo. Ja näin nämä herrat lentävät Kaikulan tasoihin. Nyt voidaankin lähteä jakaa niitä nimmareita. Minä istun tuon pöydän ääressä. Tää herrat on niinku tämmönen kanssin oma tilataideteos. Se on koko joulupyhät tässä, voi käydä sitten tuolla ihmettelemässä. Täällä on tervekunnan kasvoa, näin pienet syökin on niitä kommunisteja. Se on Iikka Vainaa, ainut mies, jonka minä sain syttymään, mutta hänkin meni uurnaan, niin hän kuulkaa Vallivaasta pyrki SKP-listoille. Ei saanut yhtään ääntä, minä kysyin, miksi te sitten äänestä, niin hän sanoi, että kuka mulla nyt kommaria äänestää. Hoitamot huumoria, mutta et varmaan ymmärtänyt, kun olet vähän vaikeassa tilassa. Minä napsaan ton sormiani, konkistakaa polvet ja tehty sellaisen ihanan joulun hengen Dream Spirit kasan SYT nyt. Aivan aplodit! Kiitoksia! Kiitos Jani! Kiitos Timo! Jani, jos et aikaisemmin entuudestaan ollut sairauseläkkeellä, niin nyt kannattaa hakeutua pikkuhiljaa. Hyvää joulua! Kiitos! Kiitoksia myös teille muille! Nyt hyvä yleisö! Tässä oli tämä sama setti on sitten kello 14. Nämä samat herrat on lupautunut silloinkin tulee tänne avustamaan. Minä en tiedä, joku turvamies johdattaa nyt, mutta minä jaan nyt niihin levyihin ja kirjoihin nimmareita, niin tulkaa pyytämään ja saa tulla juttelemaan ja muuta. Voi olla, että juttele takaisin, mutta ei mitään ja kiitoksia oikein rauhallista joulun aikaa teille kaikille.